Taisi olla 12-vuotiaana, kun mä järkeilin, että jos aloittaa 30-vuotiaana ja lopettaa 60-vuotiaana ja tekee 2 vuotta yhtä albumia, niin elämän pituus on 15 albumia, ei sen enempää. Nyt on tästäkin aikataulusta jäänyt aika paljon, mutta lapsen maailma ehkä on hiukan erilainen kuin 40-vuotiaan, eikä silloin osannut ennakoida, miten paljon muita kaikkia asioita elämään saattaa tulla. Jos ihminen joskus pystytään korvaamaan koneella, niin mä oon aivan varmaan ensimmäisten joukossa. Mä yleensä valitsen yksinkertaisimman ratkaisun, jos semmoinen vaan on tarjolla. Urheilussa kartan kaikkia mahdollisia välineitä ja kuvien kanssa tykkää. Oikeastaan eniten työskennellä niin mustan tussin ja siveltimen kanssa. Ja jos vielä valitsee kiiltävän paperin, niin pääsee eroon jopa fyysisen maailman kitkasta. Mikä teillä tikujen taku? Mä oon rava. Onko se murmeli? Murmeli. Murmeli. Mennään joku vielä. Monet vempaimet on sen puoleen tulleet aika edullisiksi, jopa niin, että tavallinen palkkatyöläinenkin pystyy ihan kelvolliset hankkimaan. Liikkuvasta kuvasta mä innostuin, kun sain kaverilta lainaan hänen videokameransa ja huomasin, että siitähän tulee iloa ihan nappia painamalla. Ei mulla välttämättä ole suuria ammatillisia ambitioita, mutta tämmöisen lähipiirin tapahtumien dokumentointi ja kaikenlainen pienimuotoinen puuhastelu on jo sinänsä ihan kiinnostavaa.